Tämä herrasmies nauttii yksinkertaisista asioista. Siksi hän on erityisen mielissään siitä, että ABC:llä tankatessa bonusta kirjautuu nyt yhtä monta senttiä per litra kuin kuukauden bonusprosentti. Ahkerana keskittäjänä herra tietää olevansa ylimmällä 5% bonustasolla. Näin ollen tankkausbonusta kertyy tasan 5 senttiä litralta. Enää näissä hommissa ei tarvitse laskukonetta, herra riemuitsee. Kyllä kannatti hankkia vaimolle imuri ja sukkahousut. Kannatti myös ostaa uudet silmälasit ja käydä ulkona syömässä, koska kaiken tämän ansiosta saan nyt ABC:ltä etua monta senttiä jokaisesta bensalitrasta. Ja tankkaus puolestaan tuo etua kaikkiin muihin ostoksiin. Kyllä keskittäminen kannattaa, herra myhäilee tyytyväisenä. ABC:n hintaetu todellakin hakee vertaistaan. Bonustasosi voit tarkistaa S-mobiilista, oma S-kanavaltasi, S-etukorttipäätteeltä tai asiakaspalvelupisteestä.